Ilta. Eletään sunnuntai-ilta. Televisiosta on juuri alkamassa. Lentopallon Euroopan mestaruuskisojen finaali. Äänettömällä tuolla taustalla. Tänään kävin pelaamassa lentopalloa. Meillä on aina lauantaisin, sunnuntaisin ja torstaisin lentopallon vuoro. Mä oon huomannut, että sunnuntaisin mulla on paljon vetämättömämpi olo siellä lentopallossa kuin torstaisin. Ja mä luulen, että siinä on kaksi syytä. Ensimmäinen on se, että viikonloppuna mä istun paljon enemmän paikoillani tietokoneen ääressä, esimerkiksi nettiä selailla ja surffailla YouTubea ja muuta, niin tulee istuttua paljon, paikat on jumissa, niin se tekee sitten sen, että se siellä ei oikein lentiskään kuule niin hyvin sunnuntaisin, vaikka muuten periaatteessa saa levätä viikonloppuna. Levänneenä muuten saa mennä, mutta paikat on jumissa. Mutta ehkä vielä suurempi syy on se, että viikonloppuisin mä annan itselleni vähän niin kuin luvan herkutella. Ja tulee syötyä sitten karkkia ja yleensäkin hiilihydraattipitoista ruokaa. Siis karkkia ja hiilihydraattipitoista ruokaa, eli sen mukana paljon sokeria. Niin olo on sitten semmoinen paljon laiskempi, vetämättömämpi. Niin, mä ajattelin, että nyt tässä on tämmöinen hyvä pätkä ennen syyslomaa. Siinä on 5 viikkoa meidän koululaisten ja henkilökunnan, kouluhenkilökunnan syyslomaa. Niin 5 viikkoa, niin tässä on tämmöinen hyvä pätkä, niin voisi ottaa vähän sillä, että tarkkailisi vähän tässä syömisiään ja muistaisi venytellä. Ei istuisi niin paljon paikallaan. En kyllä lupaa mihinkään karkkilakkoon alkaa tässä 5 viikoksi, mutta vähentää huomattavasti karkkia ja sitten tarkkailla ruokavaliota ja venytellä. Katsotaan, että auttaisiko se asiaa. Olisi vähän pirteämpi olo sunnuntaisenkin lentopallossa. Mutta nyt mä ryhdyn seuraamaan EM-finaalia ja ehkä vähän kanavasurffailua siinä samalla, kun elokuviakin näkyy sieltä. Mielenkiintoisia elokuvia muilta kanavilta. Jaha, täällä ollaan siirrytty maanantain puolelle. Työviikko taas, uusi työviikko alkaa. Niin kuin mainitsin, elin 5 viikkoa syyslomaan. Ja tänään saadaan näköjään äijäsählykin pyörähtään, kun on tulossa pelaajia sen verran. Niin se on sitten tuossa ilmalla äijäsähly pelaajan. Saa kuluttaa noita viikonloppuna kertyneitä karkkikaloreita. Pois. Vähän noista maskeista, koronamaskeista, kun jos on tämmöistä terveellisistä elämäntavoista puhuttu, tai puhuin eilen vähän noista tuosta karkin syömisestä ja muusta, niin sitä maskeista sen verran, että kun mä en ole pitänyt maskia nyt enää ollenkaan muualla kuin tuolla koululla, oppitunneilla, kun oppituntia pitää. Tai silloin, mä pitänyt terveyskeskuksessa on käynyt, niin koronapiikit hakemassa esimerkiksi, silloin on siellä pitänyt, mutta muuten en kaupoissa, en missään. Täälläkin silloin, kun se tuli se suositus silloin joskus, milloin se tuli, ajat sitten, niin mäkin silloin viime talvena pidin kaupoissakin jonkun verran. Sitten kun se näytti, että tämä häipyy, niin tämä korona täältä, no ei minkään häivy, mutta se väheni niin huomattavasti. Mä jätin pois ja en ole enää sen jälkeen pitänyt muuta kuin nyt sitten taas syksy, kun alkoi, niin tuolla koulussa oppitunneilla. Ja mä oon huomannut, en tiedä, luulenko mä vaan oikeasti. En usko oikein, että luulen, koska mä en oikein ole mikään luulotautinen. Mä oon hyvin realisti tyyppi, josta voisin kertoa siitäkin vähän joskus. Mutta siis oon huomannut, että nyt taas kun mä oon sitä maskia pitänyt, niin mulla on iltaisin aina niin kuin tosi tukkonen olo. Ja sitten se aamulla saattaa olla täysin ohi, menee ohi, on yön nukkunut. Ja ei tämmöistä ollut niin kuin esimerkiksi kesällä, kun olin kesälomalla, eikä silloin tullut piettyä maskia. Nyt se on taas tullut, kun sitä on koulussa ollut ja siellä pitänyt oppitunneilla. En ihan kaikilla oppitunneilla,
Välissä on unohtunut, välissä on muuten vaan jättänyt pois. Siellä on pitänyt. Nyt mä ajattelin, että mä en sitä kokeile, että mä en pidä sitä ollenkaan. Enkä pidäkään. Sanoin oppilaallekin tätä, että enpä taida, että mä nyt sitä pidän, mä testaan, että onko sillä vaikutusta sitten. En pidä sitä nyt ollenkaan. Kouluun liittyen, joo, mä tosiaan sitä kerron tässä, kun on mennyt joku viikko, etten piästä, että onko ollut vaikutusta. Kouluun liittyen, niin tuolla netissä nyt Facebookissakin törmännyt useamman kerran tuohon tähän elämänkatsomustiedon opetukseen. Uskonnon ja elämänkatsomustiedon opetukseen. Koska nykylakihan on sellainen, että jos kuuluu kirkkoon, niin on pakko osallistua uskonnon opetukseen. Ei voi valita elämänkatsomustietoa. Tämä koskee peruskoulua ja lukiotakin, muistaakseni. Sen sijaan, jos ei kuulu kirkkoon, saa valita kumman vaan, joko elämänkatsomustiedon tai uskonnon. Vapaasti saa valita kumman vaan, jos ei kuulu kirkkoon. Mutta jos kuuluu kirkkoon, niin on pakko osallistua uskonnon opetukseen. Elämänkatsomustietoa ei voi valita. Tästä on tehty sitten tämmöinen kansalaisadressikin, että näin ei pitäisi olla. Se pitäisi olla kaikille niin kuin se valinnanvapaus samanlainen. Mä oon täsmälleen sitä mieltä. Mä oon sanonutkin jossain videolla tuosta uskonnon opetuksesta muun muassa, että minusta ne uskonto- ja elämänkatsomustieto niin on turha niin kuin erottaa, vaan ne voisi olla ihan samassa yksi aine, täysin tunnustuksetonta opetusta, jossa opetettaisiin muun muassa eri uskontoja, että sellaisia on maailmassa, tämmöistä teoriatietoa, niin kuin elämänkatsomustiedossakin opetetaan. Niin minäkin se aggressin sitten allekirjoitin, tai miksi osallistumiseksi sitä sanotaan. Ja se siis siinä aggressissa oli se vetoomus, että se pitäisi olla kaikille se valinta niin kuin vapaa, myös kirkkoon kuuluville. Että jos haluaa opiskella kuitenkin elämänkatsomustietoa koulussa, niin saisi opiskella. Että se elämänkatsomustiedon opiskelu onnistuu vain, jos eroaa kirkosta. Ja sitten, niin sitten pääsee opiskelemaan elämänkatsomustietoa. Se on ihan hölmö minun mielestä, että sitten ne, jotka ei kuulu kirkkoon, niin saa ihan vapaasti kuitenkin valita kirkkoon kuuluvia, on pakko opiskella uskontoa. Eli kannatin sitä adressia. Joo. Käykää kattoo. Siellä löytyy, mistä se nyt löytyy, adressit.comista tai mistä vaan. Koulumaailma vielä sen verran, että tänään Vitosten kanssa äikän tunnilla juteltiin päiväkirja kirjoittamisesta. Päiväkirjan kirjoittaminen on oma tämmöinen kirjoituslajinsa. Juteltiin siitä, että mitä sinne kirjoittaisi niin kuin jostain hurjimmista tapahtumista omassa elämässä. Ja sieltä oli aika hyviä juttuja, hurjia juttuja, hyviä juttuja. Minäkin sinne sitten mainittiin, että mullakin on ollut moottorikelkka onnettomuus, jossa on katkassut jalkani. Mä en muista, että onko mä koskaan kertonut siitä videolla. Siitä mun moottorikelkka onnettomuudesta. Jotenkin mulla on semmoinen kuva, että mä oisin kertonut. Mutta en ole ihan varma. Laittakaa kommenttia, jos muistat, että mä oon kertonut. Tai jos en oo ja haluaisit kuulla minun moottorikelkka onnettomuudesta, joka tapahtui tuossa vuosia sitten, vuonna 1996, siitä on aika paljon aikaa, jossa katkasin oikean jalan sääriluun ja pohjeluun. Naps kumpikin poikki ja tökkäs vielä ihosta läpi luun pää. Mutta en ole varma, onko kertonut. Laittakaa kommentti. Joo. Tänään äijä sähly vielä ja siitä se viikko jatkuu. Palaillaan taas uusissa videoissa. Moro!